Morjesta. Terveisiä Korkeakankaalta Valkeakoskelta. Käydään vetämässä toi pyöräily kautta kävelyreitti tästä. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Onkin ollut aika hyvä talvi, kun ilman nastoja on pärjännyt oikeastaan tähän viikkoon tai viime viikon loppuun asti. Nyt sitten, kun tuli näitä sulakelejä ja yöpakkasta, niin ei mitään toivoa ilman nastoja. Täältähän mulla ei polkuvideota ole tehtykään vielä. Talvella. Olen mä täällä kesällä ajan. Tiukka mutka. Täällä on hyviä joulukuusia ja mäntyjä. Noin suojalasit, kun silmään osuu oksa. Toista talvea on nytten noin piikkisijat alla. Oli semmoista pientä
pintahalkeilua tullut muutamaan kohtaan kylkiä tuossa säilytyksessä. Ja ilmeisesti ihan ykköslaatua, mutta hyvin vielä toimii. Hyvännäköistä polkua on. Täällähän käy ryhmät juoksemassa polkujuoksua ja sitten on tätä maastopyöräilyä.
Tykkään kyllä tästä talvipyöräilystä enemmän kuin kesäpyöräilystä. Nastoista on vielä kaikki tallella. Hyvin kyllä puree. Mehän onkin siellä roukossa koluttu pari talveina. Nyt voisi koluta täällä muutaman kerran. Täytyy yrittää kameraa pitää mukana. Onpahan nyt ainakin yksi video täältä. Videoita vähän harvemmin nyt tullut. Ja tuleekin tässä jatkossa, mutta tulee kuitenkin. Sitten vielä loppurutistus. Muutama kilsa. Jos ei nämä reitit ole tuttuja, niin kannattaa olla joku polkukartta mukana. Niin kuin minullakin. Täällä menee kuitenkin näitä polkuja ristiin rasti. Trail mapillä mä pärjään täällä ihan hyvin. Saavumme Korkeakankaan hiihtokeskukselle takaisin. Ympyrä lenkki. Kymmenen kilometriä ja 100 metriä. Mitäs meillä meni aikaa tässä? 39 minuuttia. Voisi sanoa, että semmoinen 40 minuuttia ja 10 kilometriä. Ihan hyvä pätkä. Ei muuta kuin kiitos kun katsoit ja se on seuraavaan kertaan. Moro!